Joo, olen näillä niitä kotimaisia, ne on se sisu vai mikä se on. Se on semmonen vähän viisto, semmonen iso grilli tossa edessä. Se on vähän viisto ja lyhyt nokka. Joo. Vai vanaja tai mitä se on. Mitäs mieltä olette sitten, milloin ruvetaan näitä jumppaamaan? Pois niin. Ihan miten tuota tarvetta on. Kyllä mä otetaan. Se on ihan pyöritelty. Joo, ei siinä mitään. Pitää kunhan sillä lailla katsoa, että mulla on kolme, vähän reilu 3 tuntia on ajomatka. Tämä on huomenna aikaa. Joo, mutta teetään. Joo, ja se, että me saadaan se pois vaunusta. Niin, se on oma homma. Joo. Mä ensi viikolla sitten kutsaan.